No moikka moi ja tervetuloa Ekin nurkkaukseen. Tässä jaksossa ei puhuta retroilusta, ei puhuta pelaamisesta niin kuin edellisen kerran, vaan tänään puhutaan miesten hajuvesistä. Ja kysymys siis kuuluu, miltä kuvaaja tuoksuu? Simppeli vastaus on tietysti se, että kuvaaja tuoksuu hieltä, koska no, kaikki kuvausvälineet tietysti painaa ja... Mä lähden tälle ihan niinku kansan mielipiteestä ihan vaan esittelemään, mitä niinku minulta löytyy ja miltä nämä hajuvedet tuoksuu. Lähinnä mitä mielikuvia ne minussa herättää, koska tietysti olen suhteellisen visuaalinen ihminen, niin lähestyn myös hajuvesiä aika niinku visuaalisesti, että kuvittelen erilaisia tilanteita, missä niitä voisi käyttää. Niin pikemmittä puhetta, mennäänpäs katselemaan, että mitä tuolta löytyy. Diorin Sauvage. Tää on Sauvageista parfyymiversio ja nyt ihmisiä sekoittamaan, niin tästähän on kolme eri versiota. Eli on alkuperäinen Eau de Toilette, sitten on Eau de Parfum ja sitten on tää Parfum, eli parfyymiversio. Tää on raikas, pippurinen, jotain niinku mandariinia, muistaakseni santaalipuuta oiskohan. Eli se on niinku, tätä kuvata, että tää on niinku avarien tilojen, ulkoilmatilojen tuoksu. Tää parfyymiversio tästä, niin tää on vähän niinku paksumpi, kermaisempi, pimeämpi niinku siitä alkuperäisestä tuoksusta. Jos en halua oikein loukata ketään, mutta haluan niinku tuoksua niin kuin siistiltä, itsevarmalta, miehekkäältä, niin minun mielestä tämä on siinä tapauksessa niin kuin tosi hyvä valinta. Vahva suositus. Mä annaisin tällä niin kuin pisteitä 8/10. Näkisin, että tämä toimii vähän niin kuin tilanteessa kuin tilanteessa. Koulu, arkielämä, treffit, klubitus, kuvaustilanteet, kyllä. Tämä on niin kuin tosi monipuolinen kaikkien vaatteiden kanssa. Näkisin, että tämä toimii. Eli Diorin Sauvage Parfum 8/10. Jean-Paul Gaultierin Le Male ja siitä Le Parfum-versio. Tämä alkuperäinen Le Male, niin se on varmaan monille tuttu. Sehän oli tällainen niinku barbershop tuoksu, eli se on niinku suhteellisen raikas, minttuinen, miehäkäs tuoksu. Ja siitä on jotkut vitsaileet, että se on se tuoksu, jolta jonkun naisen ex-poikaystävä tuoksu. Että tää on suhteellisen mausteinen. Tässä on jotain niinku kardemummaa, vaniljaa. Että tää on niinku sellainen lämmin tuoksu. Mun mielestä tää voisi niinku toimia myös niinku biletuoksuna, että tää on suhteellisen vahva, suhteellisen hyvin pysyy iholla, et sanoisin, että koko päivän läpi kyllä se huomaa, että sellainen bilepoika istumassa takkatulen ääressä. Mun mielestä soveltuu useisiin käyttöihin. Joku nyt sanoo tietysti, että tää ei ole mikään niinku arkituoksu, ei sovellu työkäyttöön, toimistokäyttöön, kouluun, mutta mun mielestä tää kyllä menee. Ei tää niinku liian vahva on. Ja etenkin jos ajatellaan, että ulkona on niinku kylmä, syksy, kevät, talvi, niin tää mausteisuus ja tällainen makeus, niin se niinku toimii tän kylmän sään kanssa. Erikoismaininta tästä pullosta, joka on tälleen Jean-Paul Gaultierin tyyliin, niin anatomisesti muotoiltu. Tosiaan pisteet mä sanoisin, että 7/10. Se on hyvä niin kuin toimiva perustuoksu. Ja tämähän on Dolce & Gabbana The One ja Eau de Parfum-versio. Eli tää on tosiaan parfyymiversio Dolce & Gabbana The One-tuoksusta.
Tää on sellainen tuoksu, että tätä kehutaan, että tää on yksi parhaimpia treffituoksuja. Että naiset, no miksei miehetkin, hullaantuu tähän, jos kumppani tuoksuu tältä. Tässä on niinku päällimmäisenä, tää on sellainen niinku lämmin, sitruksinen tuoksu. Tässä on tosi vahvassa roolissa tupakkakasvi. Anyway, niinku mielikuvana tää on sellainen herrasmies istuu loungebaarissa ja siemailee konjakkia ja ehkä on sitten treffeillä jonkun naisen kanssa siinä. Eli tää on sellainen niinku suhteellisen romanttinen. Tää niinku soveltuu moniin tilanteisiin mun mielestä, niinku arkielämää, päiväkäyttöön, työkäyttöön, kuvauskäyttöön. Et en nyt rajoittaisi, että tää mikään pelkästään niinku treffituoksu on. Et ehkä ainoa miinus on se, että tää on sellainen suhteellisen suosittu tuoksu, joten todennäköisesti jossain jonkun päällä olet tätä joskus haistanut. Pisteessä mä sanoisin tälle, että on 9/10. Mä niinku itse tykkään tosta tupakkakasvin tuoksusta, eli tää niinku soveltuu omaa nenää. Ja koska tää on sellainen tietynlainen niinku raikas, mutta lämmin ja mausteinen, niin tää soveltuu tosi hyvin niinku sellaiseen kylmempään ilmastoon. Et syksy, kevät, talvi, varma tuoksu, joka todennäköisesti niinku toimii ja ei ainakaan niinku loukkaa ketään. Et pysykää erossa Audi Toilet-versiosta, koska se on vähän niinku sellainen heikko, joka tosiaan häviää aika nopeasti pois iholta. Mutta tämä parfyymiversio on hyvä. Ja tästä tosiaan löytyy myös muita versioita, että kannattaa käydä vähän kattelemassa ja kokeilemassa. No sit mä nappaan vielä muutaman tällaisen omasta mielestäni niin kuin enemmän tällaisen arkituoksun. Ja nää on siis Gucci Guilty for Home sekä Paco Rabanne 1 Million ja Lucky versio. Niin jos mä nyt aloitan puhumaan tästä Paco Rabannen 1 Millionista, niin tää alkuperäinen 1 Million on varmaan tosi monille tuttu. Et silloin kun se julkaistiin, olisiko ollut 2008-2010 jossain niillä välimaastoilla, niin sehän nousi niinku tällaiseen niinku klubi Playboy tuoksujen kärkeen. Ja tää on sellainen niinku lämmin, raikas, ehkä vähän niinku hedelmäinen, olisiko tässä jotain niinku omenaa. Mä näkisin niinku itse, että tää on niinku sellainen kesäinen tuoksu, teepaita, shortsi, joku polopaita, tällainen niinku kevyt tuoksu. Sanoisin niinku pisteissä, että 7/10. Gucci Guilty for Home, niin tää on sellainen niinku raikas. Mä sanoisin, että niinku sellainen vihreä tuoksu. Tää nyt ei varsinaisesti ole niinku vihreä, mut kuvitelkaa sellainen niinku raikas ehkä kukkaniitty. Sellaisena mukavana kesäpäivänä, ehkä joku Välimeren joku ranta voisi olla, jotain tällaisia mielikuvia multa herää. Että tää on kans sellaisia tuoksuja, mitä niinku ite näkisi, että tää on ei toisia loukkaava, tää ei oo niinku liian sellainen äänekäs. Mä sanoisin kans, että tää on niinku sellainen hyvä niinku työkoulutuoksu klubilla, töissä, käytännössä ihan mitä vaan. Ja tästä Gucci Guiltystähän taitaa olla ties kuinka monia eri versioita, on naisten, miesten tuoksuja ja tosiaan eri variaatioita, että kannattaa tutustua. Pisteissä mä sanoisin, että tää olisi kans niinku sellainen 7/10. Se on niinku hyvä perustuoksu, vaikka ei nyt ehkä Guccin tuoksu tokkaa ihan kovinta huutoa, mutta mä tykkään tästä, että ihan jees. Kannattaa kokeilla. Versacen Eros. Tämähän on sellainen Playboy-tuoksujen kuningas. Mitä mä tätä kuvailisin? Vaniljainen, hedelmäinen, sellainen niinku ehkä jo tietyllä lailla vuodenmainen. Mä en tiedä, olisiko tässä jotain omenaa. Ja tää on sellainen niinku
nuorekas Playboy-klubituoksu. Jos niinku mielikuvina, niin mulle tulee joku Miamin klubi, Ibiza-klubi, joku tällainen mieleen. Ja et sä oot menossa kavereitten kanssa bailaamaan ja pitämään hauskaa, niin tää on niinku sellainen iloinen vahva tuoksu. Mä sanoisin kanssa, että joku 8/10 Versace. Playboy-tuoksujen kuningas. Louis Vuittonin Ombre Nomade. Tätä mä siis kutsusin niche-tuoksuksi. Ja nämä niche-tuoksut on yleensä vähän hankalammin saatavilla olevia. Ja ne on yleensä vähän niinku erikoisempia. Niin tää on sellainen itämainen tuoksu. Lähi-idän tuoksu. Et mulle tulee niinku mieleen joku Dubai ja niinku joku aavikko, hiekkatyynit, laskeva aurinko. Niinku tällainen. En ole kyllä käynyt siis siellä päin, mutta näin niinku tällaiset mielikuvat minulle syntyy. Ja tässä on niinku, pohjana tässä on niinku oud tai agaripuu. Tuoksu ruusu. Vaikka virallisella sivulla ruusua niitä ei taideta mainita, niin kyllä tässä jotain sellaista kukkamaisuutta on ja sitten sellaista niinku marjaisuutta. Tää on tosi vahva. Tää tuoksuu niinku iholla sekä tietysti niinku kankaalla tai vaatteissa tosi pitkään. Et ihollakin 10 tuntia mun mielestä ihan helposti menee ja päällekin. Ja vaatteissa tää voi olla sellainen tuoksu, että mikä niinku kestää vaikka useita päiviä, ellei jopa viikkoja. Et mä luulen, että tää on sellainen tuoksu, mikä jakaa mielipiteitä. Osa ihmisistä varmasti niinku pitää tästä. Ja osa sitten saattaa taas kokea, että tää on liian vahva ja tää ei niinku nimenomaan, että tää ei haisee. Et toi agaripuukin on vähän sellainen ainesosa, että se ei välttämättä miellytä kaikkia. Pisteitä niin ehkä 9/10. Missä tilanteessa tätä käyttäisin? Niin mä jotenkin sanoisin näin, että jos saisin kutsun linnan juhliin, sit kuitenkin haluaisin jollain lailla, en halua sanoa, että loukata ihmisiä, mutta tehdään niin kuin selväksi, että olen paikalla siellä juhlissa, jos tajuatte, mitä ajan tällä takaa. Niin siihen tämä on mun mielestä sellainen niin kuin sopiva tuoksu, että tällainen, niin kuin, mä sanoisin, että tämä on niin kuin luksustuoksu tai tuoksuu niin kuin luksukselta ja se on niin kuin tosi itsevarmalta ja vahvalta. Sanoisin näin, että jos olet Louis Vuitton liikkeessä ja haluat jotain katsoa Louis Vuittonin noita hajuvesiä, niin tälle niinku iso suositus, että ainakin kannattaa kokeilla Ombre Nomade. Tom Fordin tobakko oud. Tupakkakasvia ja oudia tai agaripuuta. Tää on upea, mulle ei riitä edes sanat niinku kuvaamaan tätä. Tää on sellainen itsevarma, miehekäs, lämmin, romanttinen. Ja tääkin on niinku, vaikka Tom Fordikin on tällainen designeri, tuttu varmaan vaikkapa James Bondin asuista. Mä sanoisin, että tääkin on niinku niche-tuoksu. Et vaikka ite on niinku ihan hulluna tähän tuoksuun, mielestä tää on yksi niinku parhaimmista tuoksuista, niin näen kyllä, että välttämättä kaikki tää ei uppoa. Tää ei oo mikään mun mielestä niinku teepaita shortsi tuoksu, eikä mikään ehkä päivätuoksu, vaan tää on enemmän niinku sellainen romanttinen, juhla, illallinen, ehkä treffituoksu. Kyllä mä niinku sanoisin, että tää soveltuu treffeille. Ei välttämättä mikään klubituoksu, riippuen tietysti klubista. Et jos multa kysytään niinku pisteitä tästä tuoksusta, niin mä sanoisin, että 10/10. Iso suositus tälle. Yks mun lempparituoksuista. Sit muuten haluaisin nostattaa sen, että pien tällainen kulttuuriasia, nimittäin kehuminen tuoksuista. Olen huomannut, että jotenkin täällä Suomessa kulttuuriin ei kuulu hirveästi toisten kehuminen,
Ja mun mielestä sama niin kuin koskee näitä tuoksuja. Eli jos olet jossain ulkomailla, nyt sanotaan vaikka Espanjassa tai vaikka joku Miami, että siellä voi tulla kehumaan, että niin kuin tuoksut hyvälle, että mikä toi tuoksu on, että onpas raikas, onpas makea, onpas miehekäs, naisellinen, romanttinen, seksikäs. Onpa kuullut, että jotkut on lähteneet treffeille niin kuin perustuen tuoksuille, että on jäänyt niin kuin sen takia mieleen. Täällä ei ole samanlaista niin kuin kulttuuria. Ja esimerkiksi hajuvesistä vaikka todennäköisesti niin kuin ihmiset kyllä huomaa, että sulla on päällä jotain hajuvettä, niin ei oikein haluta tai uskalleta tulla kehumaan, että onpas sulla hyvä hajuvettä, mikä se oikein on. Haluan ostaa vaikka itselleen samaa, haluan nostaa jollekin lahjaksi sitä. Ja täältä jotenkin puuttuu sellainen, ja minulla ainakin sellainen, tai se harmittaa, koska sehän voi olla jollekin tosi mukava niin kuin päivän piristys, että sulla on muuten niin kuin päivä, sit se menee huonosti ja mikä ei suju, ja sä kuitenkin niin kuin laitat jotain hyvää tuoksua sun päälle, ja sit sulle tulee joku vaikka työkaveri, tai miksi vaikka ihan vieras ihminen katulla tulee, hei kaveri, sehän tuoksut mahtavalle, että onpas sulla tyyli kohdalla, että mikä toi on, ja sehän saattaa piristää oikeasti päivää, että vaikka muuten niin kuin menisi huonosti, niin yhtäkkiä saatkin tollaista hyvää palautetta. Niin ajatelkaa, että miten tää vanha sanontakin menee, että hymy saattaa piristää jonkun tuntemattoman päivää, ja se ei maksa niin kuin mitään. Niin mun mielestä niin kuin sama koskee niin kuin kehuja myös, että itse niin kuin näkisin, että kannattaisi kehua enemmän ihmisiä, että enemmän niin kuin positiivisuutta, vähemmän negatiivisuutta. Nykyilmapiirissä, kun kaikki on jotain seksuaalista häirintää ja ihmisiä niin kuin pelätään jopa katsoa niin kuin toiseen ihmiseen päin, että joku niin kuin siitä vetää jotkut herneet nenään. Ja mun mielestä se on jotenkin tyhmää, koska mä ymmärrän, että älymme ehkä kellekään sanomaan, että hei sä dunkkaat ihan, niin ehkä nyt ei tollasia kommentteja. Mut mun mielestä sä annat niin kuin työkaverille tai sun friendille jonkun kivan palautteen, että onpas sulla tyyli kohdallaan, niin maksaako se sulle se mukava kommentti mitään? Ei maksa. Ja todennäköisesti tää sun frendi tai tää tuntematon ihminen, niin se piristää hänen päivää. Ja eihän sitä tiedä, vaikka siitä muodostus mikä ystävyys tai ihan mitä tahansa. Löydätte vaikka yhteisen harrastuksen, että molemmat harrastatte tuoksuja. Että tällainen pien niin kuin vinkki minulta. No sit tähän väliin tällainen maininta tällaisesta tosi miehekkäästä kasari-retro-tuoksusta. Ja tämähän on Yves Saint Laurentin Kuros. Tää on sellainen, sanoisin niinku miehekäs kasari-action-näyttelijä. Esimerkiksi Jean-Claude Van Damme tekemässä splittejä, niin näkisi, että tää voisi olla niinku sellainen tuoksu, mitä hän käyttäisi. Tuoksuu kasarilta. Miehekäs kasarituoksu. Huonompi päivä, niin tätä päälle ja sit mennä vähän kattelemaan, että kääntyykö päät ja ihmetteleekö ihmiset, että kuka täällä tuoksuu tollaselta retrolta. Pisteissä mä en nyt oikein tiedä, mitä mä tätä arvioisin. Että ja mä sanoisin, että joku 7/10, mutta suosittelen, että jos huomaatte, että tätä myydään, kannattaa kokeilla, koska tää on mielenkiintoinen. Ja nimenomaan niin kuin silleen retroilun näkökulmasta, niin tää voisi olla aika kova tuoksu. Näin. Yves Saint Laurent, Kuros. Christian Dior, Fahrenheit. Tuoksu, joka ehkä aloitti koko niin kuin minun mielenkiinnon tuoksuja kohtaan. Tilanteet, joissa olen tätä käyttänyt, niin kaikki mahdolliset, mitä voit kuvitella. Arkielämä, koulu, työ, kuvaukset, treffit, bileet, klubitukset, auringonlaskun kuvaukset. No nukkuessa en ole ehkä tätä laittanut päälle. Tää on julkaistu 88, eli kasarituoksu. Tää muistuttaa kerosiiniä tai jotain niinku autokorjaamoa. Et moni niinku nimenomaan kuvaa, että tää on sellainen niinku bensan tuoksu, kerosiinin tuoksu. Nahkainen, otsoninen, orvokkituoksu. Vaikka tää niinku nimi viittaa, että tää on sellainen niinku kuuma ja niinku yöllinen tuoksu, niin tää on itse asiassa suhteellisen raikas. Raikas. Et mulle jopa tulee mieleen sellainen kukkaniitty sateen jälkeen, ja siellä on niinku sellaisia raikkaita tuoksuja, ehkä vähän niinku märkä puu
Tää on niinku oikeesti miehekäs tuoksu. Mustat farkut, bootsi, nahkarotsi. Ja sit joku vanha muskelijenkki tai esim. Joku kasari Porsche. Tää on varmaan tosi niinku sellaisia mielipiteitä jakava tuoksu. Et osa ihmisistä on niinku ihan rakastuneita tähän. Ja sit osa sanoo, että tää tukkaa ihan oikeesti niinku tukkaa. Kannattaa tää testata, koska tää on tosiaan sellainen niinku vahva ja mielenkiintoinen tuoksu. Nimenomaan tän tietyn niinku tän kerosiinin takia. Että tää, jos ei muuta, niin kannattaa ainakin testata, että tietää mitä Fahrenheit tuoksuu. No äsken kun puhuttiin tuosta alkuperäisestä Christian Diorin Fahrenheitista, niin nyt otetaan uusin versio siitä, eli Fahrenheit Parfum, eli parfymiversio alkuperäisestä Fahrenheitista. Tässä on niinku alkuperäisen Fahrenheitin vivahteita, että tästä löytyy sellaista niinku nahkaisuutta, otsonia, orvokkia, mut ehkä isona erona on se, että ton alkuperäisen tuoksun se kerosiinivivahde, niin se on korvattu sellaisella niinku buusinoutilla. Tässä on niinku rommin vivahteita ja sitten bourbon vaniljan vivahteita. Eli tää voisi niinku tuoksua sellaiselta makealta hyvältä rommilta ja sellaiselta niinku vaniljaiselta viskiltä. Eli tosi sellainen uniikki tuoksu. Et vaikka tääkin on niinku Diorin tuoksu, niin mä sanoisin, että tässä on, tää muistuttaa sellaisia niinku niche-tuoksuja. Et ei välttämättä ole niinku kaikkien nenään sopiva kuitenkaan. Niinku siististi, klassisesti pukeutunut herrasmies istumassa hotellikämpin baarissa siemailemassa jotain hyvää brändiä. Ja hänellä on intiimi romanttinen kohtaaminen punaisessa mekossa olevan naisen kanssa. Mutta vaikka tämä mies onkin siististi ja klassisesti pukeutunut, niin silti hänellä löytyy nahkavyö, bootsit ja ehkäpä autona hänellä on jenkkirauta tai joku vanha muskeliauto, voi olla euromuskeli. Mies, jolla on niinku persoonallinen tyyli, joka on niinku itse varma, joka vaikka onkin sellainen tietyllä lailla klassinen ja rauhallinen, niin silti hänessä on sellaista niinku miehisyyttä, voimaa, sellaista niinku särmää, että hän kuitenkin lähtee tämän naisen kanssa muskeliautolla kohti auringonlaskua. Tai heidän tapauksessaan hehän lähtevät vaikkapa katsomaan tähti taivasta, kunnes sitten jatkavat iltaa hotellikämpissä intiimeissä merkeissä. Seksiä pullossa. 10/10. En voi antaa tälle vahvaa suositusta, koska mä luulen, että kaikki eivät tästä välttämättä pidä. Mutta niin kuin omaan enään, omaan tyyliin, tää sopii kuin nyrkki silmään. Törkeän hyvä. Näihin fiiliksiin onkin mukava lopettaa jakso. Kiitos kun jaksoit pysyä mukana. Toivottavasti tää oli mielenkiintoinen. Toi ehkäpä sait jotain vihjeitä miesten tuoksuista. Ehkä sait vastauksen kysymykseen, että miltä kuvaaja tuoksuu. Käy toki vilkaisemassa myös muita videoita. Esimerkiksi tuo retro-video retro-pelaamisesta. Kivaa matskua ja eiköhän me nähdä ensi jaksossa. Kiitos. Ciao.